Morjes. Vaikka sai tunnin pidempään nukkua, olen ihan väsynyt ja mulla on semmoinen kummallinen tunne, turha tunne, että joka päivä pitäisi julkaista yksi video vähintään. Ennätyshän mulla on 10 videoa päivässä. Tietenkin voisi joku päivä koittaa rikkoa se ennätyksen. No joo, tänään en paljon muuta tee kuin tämän pienen höpinän tässä, ja tuossa ilmeisesti tuli alkuanimaatio, niin otetaan vanha video tuosta noin, miltähän vuodelta se muuten oikein on. Eikö tuosta nyt sitten? Niin, se on tämän vuoden, joo. Meidän tämän vuoden hääpäivä. Sehän meni oikein nappiin, sanotaan. Alanappiin vissiin. Ei ihan ollut semmoista hääpäivä riehaa ja romantiikkaa, kuin olisi pitänyt olla. No, katsotaan pois ja sanon tässä vaiheessa, että morjes. Joo, ei se hääpäivä sitten kovin hyvin päättynyt. Olihan siinä eilen hääpäivän aikaa Tiinalla vähän pientä hengitysvaikeutta, mutta ei vaan järjesteli noita kaikenlaisia tavaroitaan tuossa uusiin kaappeihin. Ja sitten yöllä pamahti semmoiseksi, että ei auttanut, vaikka oli 6 kertaa ottanut jo astmalääket ja näin ambulanssin. Tarvittiin happea ja lääkettä siihen joukkoon, ja kun se otettiin naamari pois, niin heti se alkoi uudestaan. Ja Tiina vietiin sitten pelkät kalserit jalassa ambulanssiin, ei otettu edes keppejä mukaan, kun ettei ne siellä häviä. Kyllä sieltä se kepit saa lainaksi. Mä olen tässä yrittänyt, tai lähetin viestiä ja odotan, että mitä kuuluu. Ei kuulu mitään. Tilasin verkkoapteekista lääkkeitä kotiin, Primaspania ja Sifrolia. No, sieltä soitetaan ensin joku lääkeneuvonta, sitten vasta tulee sähköposti, että mä voin maksaa ne. Ja sitten näyttää, ettei niitä kotiin tulekaan. Ne on joku Schengen paketti tonne. Sitten olen otettu 2 R-kioskia. Mä olisin mennyt sitten jo Martin apteekkiinkin. Hoitunut paljon paremmin toi, eikä olisi tarvinnut tehdä kaiken maailman tilejä ja käyttäjätunnuksia. Et miksei niitä tuohon ovelle saa? Mulla on kuumeinen olo, mulla on nuha. Mä olen väsynyt. Mut mun on pakko saada noi Pramipexolet tai Sifroli sieltä nyt. Mä tilasin, kumpa sieltä nyt sit tulee. Joo. Mun on pakko saada niitä, mutta mä oon ihan töitä. Nukkunut kans huonosti, mutta ei siinä kysytty toimitusosoitetta sen paremmin, ja mulla on siellä omassa tilissä niin toimitusosoite Merimiehen katu 9-102 Lehmus. Miksi ne tänne tule sitten? Ei asia tietenkään minulle kuulu, mutta minä vaan kysyn. Tai kuuluuhan se mulle. Mun lääkkeitä niinhän ne on. Moi.